Näkyy Anni. Näkyykö jo? Näkyy. Ihan totta. Ihan totta. Missä on Jon? Tuolla, Anni. Onko tulossa? Tuolta. Kato! Anni ja... Anna Lita Doge. Hei. Anni. Anni tulee. Anni tulee. Nyt mennään. Mennään ovelle. Mennään ovelle, kultaa. Mennään ovelle. Upaa. Kiva, kun tuli. Kiva nähdä sua. Mitä? Kuka siellä on? Niitä tulee. Niitä tulee koolta. Niitä! Tein yhtään huutasi. Ei näin. Ei lintu kuulla. Ei lippu kuulla. No, onko hiirestyskausi alkanut? Mulla kuule alkaa nyt tuo piakkoin kalastuskausi. Niin. Kyllä näyttää niin mukaan, mutta ei lähde tätä sulle. No niin. Missäkään se on? Tämä on kyllä jättää.